Huomenta. Tänään se alkaa laskuvarjohyppykurssi. Mä heräsin kesken yötä näiden kanssa. Mä ajattelin, että jos mä opettelen kaiken ulkoa, niin sit mua stressaa niin paljon. Täytyy myöntää, että kyllä mua stressaa jonkun verran. Mut katsotaan, se tilanne lähtee. Tulin Malmilta, eksyin vähän se. Nyt mä oon perillä. Ensimmäinen teoriatunti alkaa. Täällä näin. Kääk. Noniin, siellä näkyy seuraava destination. Sirius, missä on tuulitunneli. Coachilla viime hetken vinkkejä. Tapaa rennosti ja pidät hauskaa, niin kaikki menee. Se on hyvä vinkki. Lähdetään pitää hauskaa. Huomenta. Kello on 6. Me ollaan täällä Leenan ja Väistön. Leena ja Väistö. Leena ja Paulin kesäasunnossa. Mitä mä oon nukuttu? Varmaan 5 tuntia. 5 tuntia. Jes, tänään hypätään. Tai mä tiedän, onko se jes? Se on. On se jes. Ei mitään. Semmoista. Palataan kohta. Ja sissikolmosen mahtuu vielä porukkaa. Mä hyppäsin.
ei ollut edes niin jotenkin, se oli tosi pelottavaa, ei kuitenkaan niin pelottavaa, mutta mulla oli ehkä, mä olin valmistautunut aika hyvin. Tuli just himaa, kello on tosi paljon, pitäisi mennä nukkuun, mulla viekin adrenaliini aika paljon vissiin veressä. Huomenna saattaa olla tosi kipeät paikat, koska vedin mun loppuvedon liian aikaisin, eli tuli aika kovaa maahan. Et todennäköisesti jalat ja kädet on ihan törkysen kipeä huomenna. Mut ei se haittaa. Vitsi mikä kokemus. Tosi jees. Suosittelen.